Sielusi viesti tähän hetkeen. Ja tässä taustalla, ette näe sitä, mutta mulla soitetaan töistä ja tänään mä lähdin vähän aikaisemmin pois töistä, niin aikamoisia häiriötekijöitä aina tulee, kun tekee sitä, mitä sun on tarkoitettu tekevänkin. Mutta mä en nyt niistä välitä, koska nyt on mä oon tärkeimpien asioiden äärellä katsomassa, mitä meidän sielut haluaa meille kertoa. Ja tuolta tulee käänteisenä yksisarvinen, yhdistäydy sen valosi kanssa, niin saat ne avaimet ja koodit käyttöön. Eli mikä sen, mulle ainakin tää kertoo sitä, että kun mä valitettavasti joudun tuossa työpaikassa käymään töissä, niin se pitää mut poissa tästä mun omasta valosta ja näistä hetkistä, jotka mä saan jakaa teidän kanssa. Nämä on semmosia, että vaikka mä oon kuinka väsynyt ja uupunut, niin näistä mä saan niin paljon energiaa. Ja mä tiedän, että myös tekin saatte siellä ruudun toisella puolella, tavalla tai toisella. Ja mä oon kiitollinen teistä. Mä oon kiitollinen, vaikka välillä tulee lunta tupaan keskellä kesää, mutta silti sitä ymmärtää hetken päästä, miten kiitollinen sitä kuitenkin loppupelissä on. Ja katsotaan mitä kirja haluaa sanoa numerosta 27. Ihan muutama sana siitä valosta ja niistä avaimista ja koodeista. Mitäs täältä halutaan? Joo, eli tässä on, että kun me nostettiin tää kortti, niin on hyvä harkita, että mitkä Ancestral Flames on niitä, mitä sä tarvitset ja mitä sun pitää hengittää. Ja minkälaista energiaa me halutaan vastaanottaa ja jonka jälkeen myös antaa. Ja täällä on muutamia mainintoja. En tiedä, onko teille tuttuja, ja nämä on nyt puhtaasti englannin kielellä tähän hetkeen, mutta Emerald Flame of Healing, eli joku teistä tarvii sitä parantumisen valoa. The Golden Flame of Christ Light, eli siihen synkkyyden keskellä sitä puhtautta, siitä timantin valkoista valoa, että tästä selvitään. Pale Green Flame, eli se on puhtaasti sinne luontoon, eli me luontoon maadoittumaan. Ja meidän pitää parantaa myös luontoa, koska valitettavasti me ihmiset ollaan vallattu liikaa villiltä luonnolta tilaa. Ja me ollaan viety sitä tilaa pois myös eläimiltäkin. Ja sitten rojalin sininen liekki on siihen parempaan kommunikaatioon, niin kuin tässä kuvassakin näkyy. Upea rojalin sininen. Aquamarine Flame on niin kuin parantumiseen, eli se parantaa sun sielutasoa, antaa sulle enempi semmoista ymmärrystä, hyväksyntää ja sitä viisautta. Ja sitten keltainen liekki on apu kaikkiin mahdollisuuksiin, eli vedetään puoleen semmoisia uusia mahdollisuuksia ja se antaa niin kuin sen viisauden käsitellä kaikkia uusia mahdollisuuksia suurella kiitollisuudella. Ja sitten valkoinen liekki pitää sisällään sen suuren viisauden siitä kultaisesta ajasta Atlantiksella, ken siihen sitten on perehtynyt enempi. Mutta tämä kortti haluaa muistuttaa niistä energioista, mitä sä vedät puoleen, ja niitä hoitavia valoja, värejä, joita vedät puoleen. Siinä tämän päivän tulkinta.